As soon as you're born, they make you feel small by giving you no time instead of it all. Till the pain is so big you feel nothing at all. A working class hero is something to be. A working class hero is something to be. Well, they hit you at home and they hurt you at school. They hate you if you're clever and they despise a fool. Till you're so fucking crazy you can't follow the rules. A working class hero is something to be. A working class hero is something to be. And when they tortured and hate you for 20 odd years, they expect you to pick a career. You're full of function, you can function at all. A working class hero is something to be. A working class hero is something to be. They keep you dope with religion, sex and TV. And you think you're so clever, so classless and free. But you're still fucking peasants as far as I can see. A working class hero is something to be. A working class hero is something to be. Room at the top, I'm telling you still. But first you must learn how to smile as you kill. If you wanna be like the folks on the hill. A working class hero is something to be. Something to be.
hyvät naiset ja herrat, Pepe Petranen. Oikein hyvää iltaa. Täällä on kollegoitakin. Terve, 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 terve. Jaha, tupa täys. Kiva, kun pääsit tulemaan. Joo, kiitos. Samoin myös sulle. Niin sulla ei ollut se Ylen lakisääteinen nyt just tällä kohtaa. Ei ollut, joo. Se tulee vasta vartin päästä. Niin, niin kuin meillä tuolla Ylä-Lapissa sanotaan, että Atte Munji. Niin justiin. Tosi mukavaa, että täällä on näin paljon porukkaa. Kyllä me tiedettiin, että Pepe tuntee hirveästi ihmisiä, mutta että näin moni tuntee myöskin Pepe, niin se oli vähän yllätys. Joo. Nyt kun mä tässä olen laskenut tätä porukkaa, niin kyllä tällä Kuubaan pääsee, mutta pääseekö takaisin? Niin, ja sitä kun ajattelee vielä, että ketä lähtee matkaan. No onneksi Anne lähtee matkaan, että kyllä ne sieltä takaisin tulee. B-luokan reissu, mutta... Se on muuten A-luokan reissu. Niin kun Anne lähtee mukaan, nimittäin Annehan on se Pepen elämän suola ja sokerikin. Kuitenkin sen verran usein tekemisissä, että siinä on se kaikki samassa paketissa. Aplodi Annelle! Aplodi, kyllä. Ja kyllähän se Pepekin olisi niitä päättänyt kuolla silloin 27-vuotena, kun kaikki muutkin tämmöiset kovat rokkarit, mutta kun se ootteli tuota Annea, niin siinä meni vähän pitempään. Ja nyt kyllä, kyllä, ja. Anne löysi, niin se ajatteli, että mennään sitten tässä sitten 127-vuotiaaksi, että puolessa välissä suurin piirtein. Kyllä suurin piirtein, ja kato, kun siinähän kävi niin, että Pepehän kohtasi Rehtosen valitettavan myöhään. Niin, sekin vielä. Ei kenen kuolla. Joo. Siinä kävi niin, että kun Pepeltä on kysytty, että miten se Anne tapasi, niin Pepe tokasi, että no, mä vaan olin. Ja olin. Ja olin. Ja sit se tuli. Et näin se joskus vaan käy. Sitten ei enää oltu. Joo. Mutta hei, Pepe on siis kaikkea, mitä ikinä voitte ajatellakin, mutta täällä me ollaan ehdottomasti nyt juhlimassa Pepe muusikkoutta ja sitä, että mies kuitenkin tuommoisena rockarina, bluesmiehenä. Minun mielestä mä aina sanon, että Pepe on Suomen paras blueslaulaja. Ehdottomasti. No niin, saatiin jo ensimmäinen riita-aikaan tästä. No niin. Ja sitä me ollaan täällä juhlistamassa ja Pepe kuitenkin on ensimmäisen bändinsä perustanut vuonna 1970, niin on tässä varmaan aika monta bändiä välissä ollut. Se oli samana vuonna, kun Beatles hajosi, joten Pepe ajatteli, että täydentääkseen tällaista maailman musiikin auraa, niin hänen on pakko perustaa bändi. Joo. En tiedä, olisiko Beatles jäänyt perustamatta ilman, etteikö Pepe olisi ollut, mutta Pepen musiikki ja muusikon ura ei olisi alkanut ilman Beatlesia. Ei varmasti, ja täälläkin tulette tänään näkemään sitten laajan kirjon suomalaisia huippimuusikkoja ihan tuolta Isolta kirkolta asti ja kaikilta siitä välistä myöskin. Ja on siellä joukossa joku sodankyläläinenkin. On siellä, joo, kyllä, sekin tuli sitten. Vaikka, joo. Mutta tervetuloa viettämään kanssamme tätä ihanaa iltaa. Joo. Pepehän ei itse ole suomalainen, mutta hänellä on suomalainen muija. Ihana muija. Tilannehan on se, että me vietämme suvaitsevaisuuden iltaa. Jotkut kävivät päivällä marssimassa. Ja täällä tänään vietetään juhlaa, jonka keskellä on 60 ruotsalainen. Ja juontajaksi hän ei ole kelevannut muuta kuin puolisaamelainen ja mustalainen. Mutta näillä mennään. Olkaa ihan huoleti. Pitäkää vaan lompakoista pikkusen kiinni ja kamerat sillä lailla. Niin kuin tiedätte, aina kun paikalla on saamelaisia ja mustalaisia, pitäkää lompakoista ne kiinni. Kyllä. Ja piikki on auki, nimittäin teidän laskuun sitten tuolla baarissa vielä ehdottomasti koko tämän päivän tai illan ajan. Meno on jo villiä ja vielä villimmäksi menee. Kinda Kinks on seuraava bändi. Ja nyt äänijänteet testataan, eli jumalaton eläköön huuto Pepeille alkaa nyt. Eläköön! Eläköön! Ja kolmas kerta, eläköön! Niin, tulihan se sieltä, kun vähän tökki. Kinda Kinks! The tax man
Satan's taken all my dough, left me in my stately home, lazing all the sunny afternoon, and I can't sail my yacht. He's taken everything I've got. All I've got is sunny afternoon. Save me, save me, save me from this greed. You gave me two good reasons why I ought to stay. Because I love to live so pleasant. Kiitoksia, kiitoksia oikein paljon. All right. Well, in my life I never had to worry about a thing. Open up and shout it out and never try to sing. Wondering what I done wrong. Well, this impression stays. So much different today. Many feel like they're down.
kiitoksia. Kiitos. Kind of Kings. Otapa, joo, tulkaapa tänne. Hei, oikein paljon tervetuloa. Tää ikimuisto on se. Kiitoksia, olette ostaneet liput ja tulleet, aivan mahtava. Saa teille tarjota musiikkia eri meikäläisen bändeistä. Nähnyt teitä kaikilla eri keikolla. Tosi hienoa, kun olette tulleet ja oikein tervetulleita. 60 ja noin puuskuttaa jo. Syy, miksi jäi tähän, että ennen kuin te seuraavan artistin tänne niin kuin kutsutte, niin haluan henkilökohtaisesti seuraavasta laulajasta kertoa se, että erittäin upea kaveri Jussi Nykänen, onko tuttu teille kaikille? Joo, Nykäsen Jussi, halusin vaan itse kertoa, että seuraavaksi esiintyy sitten Jussi Nykänen. No niin, pari kertaa tuo tuli tuossa jo kerrottu, että ei siinä mitään. Hyvä. Älä jätä päivätöitäsi. Jussi Nykänen siis tulee tänne lavalle. Jussi Nykänen on se suomalaisen musiikkitaivaan toinen Nykänen, se joka osaa laulaa. Ei, mutta Jussikin on hypännyt mäkeen, mutta vain kerran ja silloin kun meni sukset poikki, että luojan kiitos kävi näin, että nimittäin tämä on musiikillisesti paljon lahjakkaampi kuin se toinen Nykänen. Kyllä, kyllä. Me ollaan samaa mieltä nyt. Joo. Toinen on sitten mäkihypyssä vähän lahjakkaampi. Joo, ja mutta ei se, että siitä huolimatta värikkää. Mutta tuota ei sitä, kyllä nämä meidän Jussi pesee kaikki. Minun piti kertoa jotakin Pepen historiasta, mutta kun se on niin jumalattoman pitkä, jopa 60 vuotta kohta. Lähdetään siitä, että poika kävi syntymässä Oulussa. Annetaan anteeksi. Kyllä, kouluun asti hänen Oulussa pääset, he muuttivat Ruotsiin. Ja Ruotsissa pitkäaikaisemmaksi asunpaikaksi tuli Gislaved. No niin, onko täällä gislavediläisiä? No, näkehän sen. Joo, heti huomasi, että pari hurjaa joka paikassa. Gislavedissa, sehän on kumikaupunki. Pepellä vaan ei tarttunut se kumin käyttö. Nimittäin hänellä on todistettavasti ainakin 3 lasta. Ovatko he paikalla? Joo, joo, Pepe tyttäret siellä. Aplodeaan! Ja Pepellähän on muuten lapsen lapsiakin jo. Kyllä. No onko lapsen lapsia paikalla? On. Jee, antaa aplodit lapsen lapsillekin. Loistavaa. Pepe oli mennyt katsomaan nimittäin laitoksella, kun tyttärensä oli pyöräyttänyt sitten Pepelle lapsen lapsena ilmoittanut suureen ääneen, että minä olen se onnellinen isä. Eli aina sitä vaan hävetä saa, mutta ei se auta. Pepe on kuitenkin, se on meidän Pepe. Sillä saa jo paljon anteeksi. Kyllä. Ja ei muuta, päästetäänkö Jussilla vaan? Päästetään. Jussi Nykänen! Jussi Nykänen, come on! All left alone,
weekenders on our own, it's such fun. Such a perfect day, you made me forget myself. I thought I was someone else, someone good. A perfect day. Oh, I'm glad I spent it with you. Such a perfect day. You just keep me hanging on. Just keep me hanging on. What you sow, you're going to reap just what you sow. You're going to reap just what you sow. You're going to reap just what you sow. Jussi Nykänen. Täällä muuten porukka vaihtuu sitten täällä lavalla. Täällä on muusikoita, tuolla on toi koko takakäytävä täynnä. Ja ette ikinä uskoisi, kuinka vähän siellä on alkoholia. Niin eihän siellä enää ole paljon mitään. Niin, nimenomaan. Siinä se taas nähdään, miten on varauduttu. Joo. Sitä paitsi ne on vähän semmosia, niitä, siis kyllähän muusikot, jos ajattelee Pepeäkin, kun se on sieltä 70-luvulta aloittanut, se on ehtinyt käymään kaiken näköisissä rockifestareilla, keikalla se on tehnyt kaiken näköisissä ravintoloissa ja on ollut synttäreillä, on ollut pieniä ja isoja keikkapaikkoja ja muusikohan täytyy repiä se leipä joskus aika sillain niin kuin monesta paikkaa, että se on palasina maailmalla. Ja mä tiedän yhden tarinan, että Pepekin on ollut sitten joskus jopa tehnyt tämmöistä arkkukeikkaa. Se arkkukeikka, eli laatikokeikka on tämmöinen, kun mennään hautajaisiin soittamaan, että oli kuulemma tämmöinen nuorehko blues-fani oli sitten päässyt ajasta ikuisuuteen ja omaista oli kutsunut sitten armoitetun blues-laulajan Pepe Petrasen sinne keikalle ja Pepe sanoi, että totta kai hän tulee ja oli sitten ottanut Rovaniemeltä basisti kitaristin matkaa, joka ei ollut tällöin Tare. Ja he olivat sitten kyseisenä päivänä menneet hautausmaalle ja piti heidän sitten siinä soittaa biisi When the woman, man needs a woman, loves the woman. Tämmönen. Joo. No joka tapauksessa he olivat olleet siellä hautajaisissa ja kerranneet kamat siihen ja laittaneet pienet vahvistimet ja kaikki oli valmiina siinä, kun pappi piti puhetta. Ja alkanut se katselemaan kummissaan, että kun hautajaismuunväki jotenkin kattelee heitä alta kulmaan. Ja kun pappi alkoi puhumaan sitten, että vainaja oli hyvä emäntä ja että tila sitten jää lapsille ja sillä kohtaa he hoksasivat, että olivat olleet väärällä hautuumaalla. Että nyt luojan kiitos, Pepe Petranen on ihan oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Ja se on muuten sillä valmiina. Kyllä, vartimies tuli tännekin kyllä. Mutta ei se. Niin, tänään tässä ja nyt Slow Job tästä bändistä on pakko sanoa sen verran, että tässä bändissä soittaa meikäläisen lempparikitaristi näistä, Markku. Sehän ei johdu siitä, että minä olen sille 50 velkaa. Mutta tämä on tribute-bändi, tämä on perustettu Free-yhtyeen muistoa kunnioittain. Ei niin kuin tuolla oli käyty ostamassa lippuja musiikkimestareilla. Saamisimmeko lipun Pepe Tuonosen muistokonsertti?
toinen ostaja oli tullut ja sanonut, että haluaisin lipun Inga Söderin konserttiin. No mikä toi jätkä tuossa vieressä? Pidemmittä puheitta. Friita tulee. Blowjob, ei ku slowjob. Anteeksi. No, no mennään tonne takaan, katsotaan. But look at the tears you made me cry. Every
gonna make you their daughter. God's what it takes to make a poor man's heart break. A poor man's heart break. Oh. And baby, you turn me on. Quick as a flash, your love is gone. Baby, I'm gonna leave now. I'm gonna try to make you breathe somehow. Fire and water, make you their daughter. God's what it takes to make a poor man's heart break. A poor man's heart merkille sen, että vaikka täällä on pilvipimeen kitaristi, niin tuo yksi basisti tuolla soittaa koko ajan. Käy vaihtaa vaan vaatteita välillä. Tare! Jotain vaihtelua teillekin. Tarehan on tunnettu siitä, että hän saattaa ottaa joskus jopa kaikki vaatteet pois. Keikalla. Joo, mutta sille ei tullut silti kylmä, koska sillä on se aika taaja se karva peite siellä vaatteiden allakin. Oletko koskaan nähnyt, kun Tare esittää vatsateatteria? Älkää huoliko, se ei ole lastenkaseltavaa. Mutta Tarella on sellaiset vatsapeitteet ja karvat, että siinä näyttäisi vähän siltä, niin kuin partasuinen mies söisi banaania.
Täällä muuten on sitten paljon muusikoita ja täällä on hauskoja, koska nämä on vaan nimetty tällä etu- tai sukunimellä. Täällä on Pepe, on Lassila, on Kurua, on Rautaa, on Ukia, on Jorkosta, on Hannulaa, Ylinampaa, Pasia ja Tippeä ja Söderiä, Norvantoa, Keskitapioa, Ingaa, on Maijanen, onko sulla sama Lassila, mulla? Ukia, Kepaa. Täällä on siis aivan käsittämätön määrä erilaisia nimiä. Ja toivottavasti ne edes itse tietää, kuka on kuka. Joo, kyllä minusta nyt tuntuu, että mulla on eri paperi. Täällä lukee Lasse Hoikka. Seuraavassa orkesterissa laulaa televisiosta tuttu, jo äsken mainittu, Inga Söder. Ja hänen kanssaan sitten duettoa nykypäivän keskushaamo, eli Pepe. Minä katsoin sen Voice of Finlandin silloin, missä Inga esiintyi, että kyllä se on sillä lailla, että siellä oli ylivoimaisia ykkösiä, oli Inga, ehdottomasti Maija Paakkari ja kaikki pohjoisen tytöt. Oletko samaa mieltä? Maija Paakkari oli täällä silloin vetämässä, kun oli se Lust of Rock, se oli vuonna 2004. Silloinhan koettiin sellainenkin ihme, että tuolla ylähyllyllä, niin sanotulla piippuhyllyllä, oli 5 rumpalia vierekkäin. On siinä ollut sydämen tahdistimella tekemistä. Joo, täällä pikkuhiljaa alkaa tämä porukka täällä kasaantua. Mutta kerrotaanpa tässä yksi juttu, nimittäin tästä Annesta pitää vielä, koska se on täysin olennainen osa tätä Pepe Petrasen elämää. Ja silloin kun Anne ja Pepe alkoi olemaan yhdessä, tietysti Anne seurasi Pepeä myöskin näille keikkareissuille, mitä sen luojan kiitos ei nyt enää ihan joka kerta tee. Mutta niitä silloin alku varsinkin, ja olivat sitten olleet kuulemma pikkuautossa koko bändi, kamojen ja ihmisten sekamelska siellä, ja Annekin siellä sitten istunut. Ja Pepe oli alkanut ennen sinettää sitten jo ottaa koskenkorvapulloa esiin ja korkannut sen, ja jolloin bändin kitaristi oli sanonut, että Pepe, et ala vielä. Että meidän oikeasti pitää hoitaa toi keikka ensin, että vaikka rockfestareille ei mennäkään, niin silti, että hoidetaan tää keikka ensin. Ja silloin Anne, bändin muut pojat sano joko Onoksi, jostain sattuneesta syystä, niin joko Ono oli sitten aukaisut suunsa, että kyllä mä tunnen ton meidän Peppulin, että ei sille tarvitse viinanjuontia opettaa, että se ei kyllä koskaan mokaa keikkaa. Koko puuporukka oli mennyt ihan hiljaiseksi, oli mennyt 10 kilometriä vaivautuneessa hiljaisuudessa, kunnes Pepe itse oli aukaissut suunsa ja sanonut, että Anne, kyllä Peppulikin joskus mokaa. Aplodeja joskus mokavalle Peppulille. Kyllä. Minusta se oli turhaa tuo joskus. Mutta paljon on puhuttu työurien pidentämisestä. Elävä esimerkki siitä istuu tuolla rumpujen takana. Juha Söder, 70V. Ja pidemmittä puheitta, nyt tuntuu siltä, että Juhallakin on vehkeet kohilla, niin päästämään heidän tempomaan jatsia. Juha Söder Group ja Inga siellä mukana. Olkaa hyvä! The way you wear your hat,
the way you sip your tea. The memory of all that. Oh, no, no, they can't take that away from me. The way you smile just beams. And the way you sing out of key. The way you hold my dreams. No, no, they can't take that away from me. We will never, ever meet again on that bumpy road to love. Still I always, always keep the memory of the way you hold your the way we danced till three. The way you changed my life. No, no, they can't take that away from me. No, they can't take that away from me. And you, come on, let's hear it. The way you wear your hat. Uh-huh. The way you sip your tea. The memory of all that. No, no, they can't take that away from me. The way you smile just beams. The way you sang out of key. Excuse me, excuse I do me. Sometimes. The way you hold my dreams. Oh, oh no, they can't take that away from me. We will never. The way you changed my life. The way you changed my life. No, they can't take that away from me. No, they can't take that away. No, no, no. From me. From me. Woo. Change my life. Oh no, they can't take that away from me. No.
Ingahan ei voi päästää lavalta pois ennen kuin hän laulaa meille soolonumeron. Hyvät naiset ja herrat, only for you, Inga Sen. Oi, kiitos. Mä sain tämmösen penkinkin tänne lavalle. Koska mä huomasin soundcheckissa semmosen omituisen jutun, että mä en oo koskaan ikinä eläessäni tätä seuraavaa kappaletta laulannut seisten. Ja sitten soundcheckissa tänään mä yritin laulaa sitä seisten ja sit se oli ihan, että ei se onnistu, ei tämä tunnu hyvältä. Niin nyt mä sain tilattua itselleni tämmösen penkin tänne. Jee! Hei! Mun täytyy vielä sanoa tässä, että Lappia talolla on mä laulamassa tänään. Tää on ihan niinku, tämähän on huikeeta, koska mä tänään mietin myös siellä soundcheckissa, että milloin mä oon viimeksi ollut tällä lavalla. Niin se on ollut silloin, kun mä oon ollut Muskarissa Kantele-esityksessä istunut jalat ristissä tässä lattialla vetänyt. Et siitä on aika paljon aikaa. Eli tämähän on nyt ihan ainutlaatuinen hetki mun elämässä ja hyvä olla rollossa. No. Isi pyytää pianoa, että tulisi tuolta monitorista enemmän, niin sitten hänkin kuulee, mitä soitetaan. Mutta seuraava kappale on nimeltänsä Never Let Me Go. Never let me go. Love you much too much. If you'd let me go, I would lose its touch. What would I be without you? There's no place for me without you. Caress my world is all the time.
Inna Söder. Kiitos oikein paljon. Tämä oli ilo ja kunnia. Pitäkää hauskaa loppukonserttia. No niin, mutta me mennään pikkuhiljaa eteenpäin. Nimittäin seuraava esiintyjä on sellainen esiintyjä, jota Pepe Petranen on fanittanut koko elämänsä ajan. Niin hän on sanonut. Onko mun vuoro? Mutta joka tapauksessa tämä seuraava esiintyjä tuli poikien mieleen viime kesänä, kun Tare ja Pepe istuivat muutamalla olusella parvekkeella auringon paisteessa. Ja siinä sitten selvisi kuitenkin se, että Tarellahan saattaisi olla tämän esiintyjän puhelinnumerokin. Ja ei muuta kuin pienessä nousuhumalassa, vai olikohan se laskuhumalan korjausliikettä jo kolmatta päivää. En tiedä, mutta joka tapauksessa siinä sitten ottivat puhelimen esiin ja soittivat tälle kyseiselle artistille ihan Helsinkiin asti ja kysyivät, että, tai ensin tietysti Pepe kehu maasta taivaaseen ja ihmetteli, että voiko tämä olla totta, että hän nyt itse asiassa puhuu tämän kyseisen artistin kanssa ja se vielä vastaa hänen kysymyksiinsä ja puhuu takaisin ja kaikkea ihanaa tapahtui siinä, niin kuin Pepe tiedätte, kun se on liikuttuneessa tilassa. Tehän niin, tiedätte. Niin. Mutta joka tapauksessa tämä kyseinen artisti lupasi tulla tänne Rovaniemelle ja kun Pepe vielä kysyi, että no mitä se maksaa, niin oli tullut vastaus, että ei mitään. Hyvät naiset ja herrat, seuraavana saamme lavalle isolta kirkolta Pave Maijanen! No niin, aplodeja Pavelle! Tuhannet kiitokset. Jos joku löytää sen piuhan pätkän, mikä oli alkuillasta tässä, niin siitä olisi hirveästi hyötyä. Se löytyy. Hei, todella mukavaa astua teidän eteen tänne Pepen suuressa illassa. Todellakin kävi niin, että en tiedä oliko nyt nousuhumalassa vai laskuhumalassa, mutta tuli puheluja. Ja kysymys siitä, että tulisinko laulamaan nimenomaan tuota konsertin avausnumeroa, ymmärtääkseni vielä niin kuin Pepen kanssa ehkä puoliksi. Mutta sattui niin, että mä olin muutama vuosi aikaisemmin jo kääntänyt tämän laulun suomeksi suurin piirtein niin kuin se menee. Ja totesimme, että mehän voitaisiin tehdä tästä laulusta kaksi numeroa. Jos sallitte, niin tässä olisi Lennonin Working Class Hero suomeksi. Ja sitten yksi juttu vielä. Mä en ole esittänyt tätä koskaan seisten. Syntymästä asti sua lannistetaan. Ei anneta aikaa, vauhtia vaan. Kunnes tuskaasi et pysty tunnistamaan. Aikamme tarvitsee sankareita. Aikamme tarvitsee sankareita. Kotona turpaan ja koulussa myös. Ja jos saat jotain aikaan, ne sotkee sun työs. Sitten mitta on täysi ja takaisin lyöt. Aikamme tarvitsee sankareita. Aikamme tarvitsee sankareita. Aikuiseksi asti ne sua hiilostaa.
ne luulee siitä jotain vielä itselleen saa. Mutta mitä voit antaa, kun et mitään saatkaan? Aikamme tarvitsee sankareita. Aikamme tarvitsee sankareita. Nyt tärkeintä on tieto ja älyllisyys. Menestys, voitto ja itsekkyys. Mutta mistä alkoi tää mielettömyys? Aikamme tarvitsee sankareita. Aikamme tarvitsee sankareita. On huipulla tilaa, sua opetetaan. Kunhan hymyillen opit selkään puukottamaan. Vain voittajat voittaa, vain heidät muistetaan. Aikamme tarvitsee sankareita. Aikamme tarvitsee sankareita. Working class hero is something to be. Aikamme tarvitsee sankareita. Jos sankariksi aiot, ryhdy ajat. Tuonet kiitokset. Olette kovin ystävällisiä. Se taas kerran rohkaisee eteenpäin tässä vaativassa tehtävässä. Pannaan vähän kipinää tähän hommaan. Nämä on toivelauluja molemmat. Tätäkin on nämä miehet toivoneet. Eikä vähiten Rovaniemen liimatainen Pasi Kuusjärvi. Liimis. Joo, panna vähän vauhtia tähän homma. Onni vireessä. Potkaise käyntiin. Right for the dancing in the street, dancing in Chicago.
Pape Maijanen! Rumpuja soitti tuossa Pasi Kuusijärvi. Minulla on tarina Pasista. Pasi joutui ratsiin. Se oli siinä. Sulla vaan nämä jutut paranee. No hyvä. Ei ole enää paljon jäljellä, luoja, kiitos. Mutta hei! Kuinka moni on joskus kuullut sanonnan, että meidän Pepe Petranen on sitä paitsi Suomen kirkko? Sitä viljeltiin jossain kohtaa, kun Pepe alkoi tekemään, tai ei ole tehnyt aika pitkään, mutta paljon kirkon musiikkia. Ja seuraavaksi me saadaan muuten sitten muutamia loistavia otteita Pepe kirkasetistä. Niin, sehän oli sillä tavalla, että pojat oli myynyt keikan Saariselälle. Siellä oli Pepe Petranen ja Astman Brothers ja solistina kirkko. Okei. No Rehtonen siinä sitten esittelemään Kirill Babitsinille Pepeä, että tässä on muuten Suomen kirkko. Kirill siihen, että no kuka helvetti se minä olen. Näinkin voi käydä. Ja on käynyt. On. Mutta ei muuta kuin otetaan Pepe ja porukat sisään, tulkaahan lauteille. Nimittäin tänne tulee ensin Lassila. Antti Lassila, Sallan Karhut, kuulantyönön Suomen mestari, poikien sarjassa, ikäluokassa 16 vuotta. Kanetilla ei kannata ruveta ryppyilemään tuolle miehelle. Minä olen kerran kokeillut sitä. Nykäisin häneltä kerran keikkareissulla housut nilkkoihin, onneksi onnistui, nimittäin pääsin karkuun. Sitten mennään kirkon musiikilla eteenpäin. Olkaa hyvä. Kaikki sallitaan.
paperille vain, tää rivi runostain, nyt kaikki sallitaan. Kiitoksia. Anttilas. Tästä se elämä on kysymys. Tää pitkä vaellus, kaipaus, kahden hullun matka kauas huomiseen, utuiseen, epävarmaan, samanlaiseen huomiseen. Mä sinne menen, mä tietä tuijotan ja mietin minne päin, eteenpäin vai taaksepäin. Minä kahden hullun pitkä matka kauas pois, se turha ois, mut yhdessä sen näkee paljon rikkaammin ja helpommin. Herää taas ja jaksaa nauraa itselleen ja herää peiton. Silmistä huomaa sen kaipauksen, jolla meitä ohjataan ja käytetään ja näytetään, minne kahden hullun matka viedä vois, jos raha ois ja luoja sois, me voitais päästä kauas pois ja unohtaa tää kokonaan. Minä oon. Vaellus, kaipaus on kahden hullun matka kauas huomiseen, utuiseen, epävarmaan, samanlaiseen huomiseen. Mä sinne meen, mä tietä tuijotan ja mietin minne päin, eteenpäin vai taaksepäin. Minä olen. Minä olen matkalla vaan. Minä olen.
Hannu Mikkola, Antti Lassila. Kiitoksia.